Paksa! Kyllä! Mikä sun maksaa vittu? Onko se on niinku sortsin väärinpäin alas? You can do it. I'm not
fuck you in your perhe. Yes. Oh, come in, Ken. Mitäs nyt bändi lopetti? No nyt pitäis mennä kotiin ruukkaan ja ottaa itteensä takapäin. Pitäisikö meidän lähteä tonne vähän kattoo vitu Benin ruukkaamista? Heti kun panet ton kameran kiinni. Mä just ajattelin, että saa pitää vähän kameraa.